Tervehdys rakkaat kanavani seuraajat ja tervetuloa tämän tiistaisen katseluhetken pariin. Mukava nähdä teitä taas siellä ja tervehdys myös niille, jotka podcastin muodossa näitä lähetyksiä kuuntelevat. Olipas taas viime viikko, kerrataan siitä mitä se oli. Suurimman paineen aiheutti perjantai. Ja minkä takia perjantai? Sehän on maailman ihanin päivä, koska silloin työviikko loppuu ja pääsee himaan vetää kännit. No minäpä kerron. Mä oon aikuinen mies ja aikuinen mies, jolla on hölmö ja pelkoja, ei ole kokonainen mies ollenkaan. Joten mä olen pahoillani, kun mä pilaan teidän fantasiat musta, kun kerron, että niin mä omistan hammaslääkäripelon. Ei, kyseessä ei ollut se, että mä olisin itse mennyt hammaslääkäriin, vaikka olisi totta kai hyvä mennä tsekkauttamaan, mutta kyseessä oli mun vanhemman tyttären 5-vuotis hammashoitaja tsekkaus, ja mä tiesin, että tää on se ensimmäinen oikea hammaslääkäri käynti, mikä hänen tulee eteen, että aiemminhan ollaan vaan sitten vähän niin kuin ujosti hymyilty hammashoitajalle, joka on katsonut, että hyvältä näyttää, mutta tällä kertaa it's the real deal, ja nyt mennään sitten niin siihen hammaslääkärituoliin, ja tuoli keltistyy, ja tyttöä nostellaan, ja tikkuilla kaivataan hampaita, ja mä stressasin tätä asiaa aika perkeleesti suoraan sanottuna. Totta kai en saanut näyttää sitä tytölleni ja kerro, että hyvin menee kaikki. Ja tytön innostus oli puoliksi pelkoa ja puoliksi jännitystä, sellaista positiivista, mutta että niin, just niin oli oikein, niin kuin voin kuvitella, että niin, jos joku tästä jää hänelle mieleen, niin se oli se käytävällä kävely kohti sitä määränpäätä, koska mentiin tuonne Kalasataman terveyskeskukseen ja asetuttiin sitten odottamaan vuoroamme ja me oltiin siellä käytävän toisessa päässä ja sen pitkän käytävän toisessa päässä sitten sieltä tulee huudettiin, että niin nyt on teidän vuoro ja me käveltiin se pitkä matka sille vierekkäin ja mitä lähemmäksi mentiin hammashoitaja, niin, niin sitä lähemmäksi tyttösten painautui mua. Ja se oli kyllä niin kuin oikein tuntea, että niin se kävely, se pitkä lenkki sinne ikävään tuntemattomaan on varmasti jotain, mikä jää muistikuviin tälle mun lapselle, joten ole hyvä, rakas lapseni, sinä sait sen muistoksi ensimmäisestä hammashoitokeikastasi. No, itse proseduuri meni pääasiallisesti aivan loistavan hyvin. Totta kai selvästi jännitti tyttöä. Ja kun sanoit, että nyt joudutaan tällaisella piikillä vähän raaputtaa sun hammasta, niin sehän oli silleen, että näki, että nyt meni leuka kurttu, että on näin lähellä, että tulee itku siinä. Mutta otin tyttöä kädestä siinä tuolissa istuessa ja hyvin se meni sitten. Ja kaikki jees, mitä nyt vähän hammaskiviä tuossa yhdessä alahampaassa, mutta se on irtoamassa muutenkin, joten kaikki ihan hyvin. Ei reikiä, joka on se asia, mitä mä stressaan ihan hirveästi. Koska mä itse sain niin ekan reijän alkuni lukion ekalla. Ja mä olen aina silleen, että ahaa, mä olen luodin kestävä jumalauta, hammaspeikko ei saa muhun mitään läikkää tehtyä, mutta sitten kun se ensimmäinen reijän alku tuli, niin tuli sitten toinenkin ja yhdessä vaiheessa sitten kävi niin, että yksi hammas jopa mureni tonne mun suuhun asti, joka oli shokki, koska mä olin kuitenkin kun ensimmäisestä reijän alusta olin kuullut, niin mä olin päivittänyt mun hammaspesun rutiini niin, että mä en pessyt enää vaan 2 kertaa päivässä, vaan pesin 3 kertaa päivässä hampaat. Ja se tapa on kyllä tähän päivään asti pysynyt, eli mä pesen edelleen 3 kertaa päivässä hampaat. Ja se on se, että niin mä teen niin ja toivon, että se toimii. Mutta kyllä sinne hammaslääkärin kannattaisi mennä käymään varmaan näyttämään, että jos siellä olisi jotain häikkää. Ei se niin kamalaa ollut. Mua vaan enemmän painaa se, että silloin kun mulla sitten 2010 olen tuntenut pitkään, että mulla on niin kuin, joku hammas huonossa kondiksessa. Ja tosiaan, kun se sitten niin kuin harjasin hammasta, niin se mureni se sisään, että se oli pelkkä kuori jäi mulle suuhun. Kaikkea sisältä oli murentunut alas sieltä hampaasta. Ja sen korjauttaminen ei ollut ihan ilmaista. Eli niin se mua varmaan enemmän siinä niin kuin pelottaa. Että se hinta, mutta että niin, ja mä en tiedä minkä takia mulla on jäänyt siitä traumat, vaikka silloin kun mä olin töissä eräs toisessa työpaikassa, niin siellä oli helvetin hyvä hammaslääkärihoito, dental plan, tämmöinen hammaskulut korvataan, se oli jotain 80% sai hinnasta takaisin. Eli kun mun koko operaatio maksoi jonkun yli tonnin yksityisellä, niin ei se siinä siis paljon maksanut sitten loppupeleissä. Mutta niin joo, mä olen joissain asioissa typerän tarkka rahan takia ja aiheuttaa huolia, mutta niin ehkä jos menisin kunnallisen kautta, niin jonotusaika olisi pitkä ja hinnat olisi alhaisemmat. Katsotaan, miten tehdään. Äitienpäivä oli eilen sunnuntaina. Se on näitä mukavia pakollisia hempeilypäiviä niin sanotusti. Se on aina meillä täällä himassa vähän sellainen haasteellinen, koska mun rouvani tykkää herätä niin paljon aikaisemmin kuin minä. Ja joten jos haluaisi tuoda äidille aamupalan sänkyyn, niin
A, pitäisi nousta aikaisin, ja B, pitäisi tietää, että moneenkohan sitä aikoo nukkua. Että niin, se on pikemminkin sillä, että niin mä teen jotain valmiiksi tänne sitten odottamaan, kun hän herää, niin hän saa sitten yksin syödä. Ja ikävästi oli käynyt niin, että niin alkoon oli tullut uudet pienerät tässä. Toukokuun pienerät oli nyt tullut, ja siellä oli mainioita IPA-oluita tullut vaikka kuinka monta, ja ostin sitten perjantaina melkein kaikki ne, mitä oli sunnut tälleen pienissä erissä alkoon maistettavaksi, ja vaan sitten, että tässä tulee hyvä viikonloppu, että niin vihdoinkin saa maistaa hyviä uusia oluita, ja otan rennosti ja pelaan videopelejä, mutta sitten kuitenkin, kun oli se lauantai ja ilta ja kello tikitti paljon, vaan sille, että niin, tämä on tosi ikävä, että mä joudun heräämään aamulla tosi aikaisin tekemään aamupalaa, mutta onneksi mä järkeilin sitten silleen, että niin mä aloitin niiden valmistelut jo ennen kuin menin nukkumaan. Eli siellä oli pilkoen mansikat ja kiivit valmiiksi nättiin riviin ja avasin valmis kroisantti puffahduspurki ja laitoin ne leivin paperille odottamaan ja kananmunan halkaisin, että pitää sitten aamulla vaan käydä nopeasti sutasemassa kananmunaa pintaa ja sellaista. Ja sitten laitoin pöydän koreaksi, kun 5:30 lähdin takaisin nukkumaan täällä himasta ja olin nostanut ihan viime tingassa hyvän kirjan löysin ja jätin sen, ja kaikki oli mielestä. Kaikki meni hyvin. Äitienpäivä oli oikein hyvä meillä, joten hyvä viikonloppu se oli, mutta jos olisi voinut ottaa sen lauantai-illan vähän rennommin, niin se olisi ollut vielä parempi, mutta näitä viikonloppuja tulee kyllä lisää, että pystyy yksin videopelin ja oluiden kanssa istumaan. Näin, siinä oli kuulumisia sulle ja mulle ja kaikille muillekin katselijoille, joten mennään katsojakysymykseen. Katsojakysymys tulee Suspikuutilta tuolla mun Discord-kanavalla. Discord-kanavaan löytyy linkki videon kuvauksesta. Mikä peli saisi sut eka haaveilee itsemurhasta, jos joutuisit sen pelin NPC sivuhahmon kautta vihollisen rooliin, mutta et voisi tehdä mitään pelistä poikkeavaa, vaan olisit omine ajatuksinesi jumissa sen kehossa. Tämä aluksi mä ajattelin, että niin Suspikuutti on ollut pelkästään kännissä ja sönkännyt jotain helvetin kauheita, koska mä yritin pari kertaa tällä lukemaan ennen kuin mä tajusin, mistä tässä on kyse. Mutta nyt kun mä oon sen lukenut noin 7 kertaa, niin mä taidan ymmärtää, mitä Suspikuutti tällä tarkoittaa. Eli jos mä joutuisin jonkin pelimaailmaan jonkinlaisena NPC, non-playable character-tyyppinä taustalle, niin minkä pelimaailma saisi mut hautamaan itsemurhaa, näin mä tämän ymmärsin. Ja mä olen aika mukavuudenhaluinen ihminen kaiken kaikkiaan. Mä haluan, että asiat toimii. Mä haluan, että mulla on tietyt mukavuudet, johon mä oon tottunut. Joten automaattisesti mä en mieti mitään muuta niin karua kohtaloa kuin vaikka Skyrim. Mennään johonkin vitun saatana heinäkylään, mitä siellä saatana on. Tällainen keskiajan heinäkylä perkele, jossa niin kuin mutaa maassa, nukutaan heinillä, oot kuukauden paskasena ja kylmissä joka vitun päivä ja teet pelkkää töitä. Ja niin hädintuskin saat hyvää kaljaa, koska se on jotain simaa saatana. Ja hevoset potkii ja lohikäärmeet kaataa sadon, niin ei se ole nastaa. Että jos mä joutuisin olla joku NPC-hahmo jossa vitun Skyrimin kylässä, niin okei, no varmaan niissä olosuhteissa saisi jonkun kuolettavan taudinkin hyvin pian, että ei se tarvitsisi kauan sitä itsemurhaa hautaa, koska keski-ikä siihen aikaan taas olla aika lyhyt muutenkin, mutta niin joo, kyllä joku tommoinen niin kuin NPC-hahmona oleminen keskiaikaisessa kylässä tuohivirsuissa seivaamattomana joka puolelta olisi sellainen, että niin mulla ei olisi kivaa ja mä varmaankin haluaisin lähteä pois sitä maailmasta hyvin nopeasti, joten Skyrim vastaa tähän sun kysymykseen. Hieno kysymys, jos ymmärsin sen oikein, jos en niin hauku mut Discord-kanavalla tai videon kommenteissa, se on tuolla alapuolella, sinne voi kirjoittaa mitä vaan. Pelikuulumiset. Pitkästä aikaa tuli useampaa peliä pelattua. Aloitetaan siitä, että niin mulla oli pitkään kummitellut tuolla verkkokaupan sivulla, oli, ne ilmeisesti tyhjentää Xbox One, siellä oli hyviä alennuksia Xbox One-peleistä, ja niin NBA Y2K Playgrounds, siis tämä NBA Playgrounds jatko-osa, joka sitten julkaistiin monelle konsolille, oli siellä aika halvalla hinnalla, ja mä tilasin sen, koska mä kuitenkin pelasin sitä ekaa NBA Playgroundsia aika runsaastikin. Se oli mun mielestä hyvä NBA Jam-henkinen koripalloilottelu, ja jäin haluamaan lisää sitä sen, kun olen pelannut tarpeeksi sitä ekaa osaa, joten tämän kakkososan sitten hankin, ja suoraan sanottuna kyllähän se oli hauskaa, ja mä sitä mielelläni pelasin. Ainoa ikävä puoli nyt tapahtui siinä pelissä, että niin siinä pelissä niin kuin
on aika hankala lähteä siihen messiin, koska siinä on hyvin moni ominaisuus silleen, niin kun sun pitää koota omaa joukkuetta ja sun pitää unlockata näitä pelaajia näillä korttipakoilla, jotka oli NBA Playgroundsissa ekassa myöskin. Ja tässä niitä pitää hamstrata aika paljon kaikkia pelin sisäistä valuuttaa, että sä voit niitä ostaa. Ja se ei välttämättä ainakaan mun makuun tapahdu kauhean nopeasti. Ja etenkin se, että niin jos tulee joku mieleinen joukkue, jolla sä haluaisit pelata, niin sulla voi mennä tovin, ennen kuin saat edes sun lempijoukkueeseen pelaajia niistä keräilykorttipakoista. Mä sitten kuitenkin lähdin pelaamaan tätä pelin omaa seasonia, mikä siinä on. Eli ei ihan perinteinen seasoni, vaan se on vaan kuin ehkä 13 matsia sitten playoffit niin kuin paras kolmesta periaatteella. Ja mulla oli niin kuin Atlantan joukkueesta Dikembe Mutombo ja sitten joku muu jätkä, ja niillä mä sitten paahdoin sitä seasonia ja pärjäsin jopa niillä pelaajallakin hyvin ja katsoin kateellisena, kun vastaan tuli jotain Larry Birdia ja Magic Johnsonia ja Michael Jordania ja niin poispäin. Mutta sitten niin oli hauskaa pelata, ei ole mitään hätää, matsit on lyhyitä, meno on hauskaa, näyttäviä donkkeja, just tarpeeksi arcade-sporttimeno, joka kiinnostaa mua. Mutta sitten peli rupesi tökkimään, eli ei pelkästään tökkimään mulle, vaan tökkimään teknisesti. Eli se kolme kertaa teki sen, että yhtäkkiä se peli vaan jääty. Pystyin kyllä pääsemään niin kuin Xbox Onein valikoihin ja ottamaan niin kuin pelin pois ja sellaista, mutta se sitten niin kuin aluksi ei haitannut, koska siinä seasonissa, kun se peli jääty, niin mulla jäi totta kai matsi kesken, olin johdossa. Sitten se matsi jäätyy, mä sanoin, että no, mitäs tässä nyt tapahtuu. Että niin, kai mä sitten saan pelata matsin uudestaan kerran, kun se näin päättyy. No, palaan peliin boottaamisen jälkeen, sitten se ilmoittaa, että okei, sä oot voittanut tämän matsin. Mä sanoin, että no, okei, no jos ei mene näin, niin en mä sitten valita, että niin, että kivahan se on, että ne voitin matsin tälleen lyhyemmällä tavalla. Ja niin kävi toisenkin kerran, mutta sitten kolmannella kerralla se kävi playoffeissa, ja oli ratkaisuva peli, ja johdin sitä, ja sitten peli jäätyy, ja sitten kun boottaa sen pelin, niin sitten ilmoittaakin, että niin sä hävisit sun kausi loppu. Sitten se on sellainen, että niin rage quitti käytännössä, että niin haista vittu sitten, että ei se ole mitään järkeä tällaisessa käytöksessä, ei kukaan kutsu sinua enää minnekään juhliin, jos tälleen sun vieraita kohtelet. Ja niin NBA Playgrounds jäi sitten, heittiin takaisin koteloon ja hyllyyn, ja varmaan pelaan sitä myöhemmin lisää, mutta niin oli tuo aika ikävää, että sitten yhtäkkiä juuri ratkaisevalla hetkellä, kun peli jäätyy, niin sitten se käykin mun kohtaloksi. Mutta silti varovaisesti sanoisin, että niin ihan kiva peli ja halpa hinta, niin onhan siellä sisältöäkin. Toinen peli, ja varmaan peli, josta mä höpätän nyt eniten tällä videolla, on perjantaina. Mä ajattelin, että niin mitäs nyt voisi pelata, että niin jotain kivaa sellaista ei liian vaativaa, niin tuolla Xboxin Game Passissähän on nyt pelattavana, tai tuolla muuten myös PlayStation Plus-pelinä tässä kuussa, pelin nimeltä Whatever Happened, ei vaan What Remains of Edith Finch. Miksi mä oon kirjoittanut Whatever Happened to Edith Finch? Katsotaan nyt, what? Joo, näin se on. Pelin nimi on What Remains of Edith Finch. Peli on saanut paljon kunniaa osakseen, ja sitä on kutsuttu tällaisiksi kävelysimulaattorien äidiksi niin sanotusti. Ja kävelysimulaattorit itselleen on sellaisia vähän niin kuin hit or miss -kamaa, eli välttämättä mä en jaksa niitä pelata. Just niin kuin Gone Home, ja mä yritin aloittaa tuossa joitain viikkoja sitten, mutta se meni liikaa sellaiseksi salapoliisimaiseksi peliksi, eli no mä pelaan sitä vähän aikaa, että tämä voi olla päättä paskaan, että mä puhun, mutta niin se tuntuu just niin siltä, että niin avaa laatikko, okei, siellä on paperin pala, lue paperin pala, että ne pääsit itse siihen tunnelmaan, mitä täällä on tapahtunut. What Remains of Edith Finch on pikemminkin, että siinä on selkeä ääni kertoja, joka vie sua koko ajan eteenpäin. Eli totta kai sun pitää siinäkin vähän tutkia mestuja, mutta se ei ole sellaista, että niin kato paperin pala ja tutki ja kato, mitä siinä on tehty, vaan se on pikemminkin, että sä vaan semi helposti löydät jotain ja pääset eteenpäin siinä pelissä ja ääni kertoo, mitä on tapahtunut. Ja mä en tosiaan tiennyt tästä pelistä liikaa. Mä tiesin, että se voi olla toisten mielestä tosi hyvä ja koskettava, joten mä odotin, että mä itken, kun mä pelaan sitä peliä. Mä en tiennyt, että se peli on tämmönen niin kuin monta pientä käytännössä minipeliä sisältävä juttu, koska se kertoo tämän Finchin suvun kohtalosta niin sanotusti, kirouksesta, joka käyttää sanaa. Ja sitten seurataan näitä tiettyjä tarinoita, että mitä on tapahtunut tässä suvussa. Ja jokainen näistä tarinoista oikeastaan, kun kerrottiin, mitä heillä on käynyt, niin ne oli aika hyviä. Ne oli täysin erilaisia. Toiset erottuu enemmän edukseen kuin toiset, mutta jokainen niistä, tai mikään niistä ei ollut mun mielestä huono. Mä tykkäsin niin kuin
aika paljon tästä pelistä. En kuitenkaan niin paljon, että mä sanomaan, että tämä on 9-10 tai 10-10 peli. 8-10 ehkä voisin sanoa. 7-5 tuntuu aika oikealta arvosanta, minkä voisi tälle pelille antaa. Se niin kun, ei tosiaan niin kun noussut mulla, niin kun, vaikka nössö onkin, niin se ei noussut se tunnelataus niin isoksi, että mä olisin sitten niin kun sanonut palaa kurkkuun, kun kaikki näitä käänteitä selviää siinä. Mutta se oli niin mielenkiintoinen peli kuitenkin, että niin, mä en voinut lopettaa sen pelaamista. Se on se, että niin, okei, eiköhän tähän yhdessä vastaan, että niin, parin kertaa itse asiassa on se, että niin, eiköhän se riitä, että jatketaan joskus toista. Mutta mä sanoin, että no, mutta jos sieltä tulee varmaan tosi siistiä. Siis mulla oli vaan pakko pelaa sitä yhdeltä istumalta läpi, joka ei ole mikään megasuoritus missään nimessä, mutta että niin, itsellä on niin kiire iltasi, että haluan tehdä kaiken mahdollisen yhteen aikaan. Niin, tota, mutta joo, mä pelaan sen tosiaan niin kuin yhdeltä istumalta, ja kyllä se jumalauta se peli jäi vaan kummittele tuonne päähän ihan saatanan paljon. Eli tota, se teki jotain tosi hyvin. Se niin kuin, siis mun tekisi mieli pelata se peli uudestaan, vaikka siinä ei oikeastaan ole mitään replay valuetä. Eli jos lähdetään trofeja tai achievementteja hunttaamaan sitä, niin kyllä varmaan sitten siinä jotain tekemistä on. Ja tuota, mutta että niin, se oli tosiaan niin kuin tarinan kuljetukseltaan ja videopelikokemuksena. Se oli mielenkiintoinen. Vasta myöhemmin mulle selvisi sitten, että tämän pelin tekijät on ilmeisesti tehnyt tämän Unfinished Swan-pelin myös, joka aikoinaan Gamerissa muun TV:llä arvioitiin, ja se peli ei ollut mun mielestä niin kummonen, mutta nyt tämä What Remains of Edith Finch oli kyllä, se oli hieno reissu, ja tota niin, suosittelen kokeilemaan sitä, että jos olen muutama tunti aikaa, niin Edith Finch kehiin, ja kattokaa, miten saatte sitä pelistä, ja kertokaa se mulle sitten. Edith Finchin jälkeen sitten mietin, että no mitäs muuta tällaista samanlaista vähän niin kuin iisimpää, kevyttä voisi testailla, ja mä olin jostain syystä Game Passista ladannut myös tällaisen putselpelin kuin The Gardens Between kovalevylleni, niin ajattelin, että no testaanpas nytten tätä, ja se osoittautui sitten semikivaksi putselpeliksi, pikku ajankelausmekaniikalla. Tähän liittyy kuitenkin surullinen tarina tähän The Gardens Between mun pelikokemukseen. Eli tuota, tämä on sellainen synnin päästö itselleni, kun mä tämän teille kerron. Eli pelasin sitten pari leveliä, ja kun tuli ensimmäinen kenties sitten haastavampi putsle siinä, niin mä oon sille, että niin, no okei, katsotaanpas vähän YouTubesta apuja, että en nyt jaksa alkaa raksuttamaan tässä ipapäissäni tätä putselea. Ja sitten löysin tämän yhden täydellisen walkthrough-videon, joka samalla myös sitten, että niin, näin, niin kuin, että complete walkthrough and all the achievements kautta trophies. Ja mä valitettavasti jäin kiinni siihen achievementtihuoraukseen tämän pelin kanssa. Ja mä pelasin sitä jonkin aikaa sitten siinä sen vitun YouTube-videon kanssa. Onko se edes pelaamista ollenkaan, jos katsoo niin kuin silleen samalla jotain YouTube-videoa siitä, kun pelaa. Niin tota, mutta sitten yhtäkkiä mä olisin, että niin, tuli vaan niin fiilis, että niin jumalauta, ei tämä ole kivaa. Että tämä ei todellakaan ole pelaamista, millä tavalla mä haluan pelata pelejä. Tämä en ole minä, mutta sen hetkeksi mä jäin siihen achievement-koukkuun niin sanotusti. Eli että niin mä katson videon, että tästä teet tämä, niin tulee achievement. Eli sitten joo, no totta kai menen tekemään sen. Ja tuota, sitten mä olen vaan, että niin, yhtäkkiä vaan niin heräsin siitä vitun horroksesta tai achievement-horroksesta sille, että niin jumalauta Jarkko, mitä vittua sä teet, että sä et ole todellakaan tällainen pelaaja. Ja sitten sillä hetkellä, kun mä tajusin, mitä mä teen, äkkiä vaan uninstallasin sen pelin pois mun kovalevyltä ja suljin YouTubea ja kaikkea ja lopetin sen pelin pelaamisen. Mutta että niin, tämän, nyt olen tunnustanut tämän ja mä olen pahoillani, että tällaista tapahtui. Sen jälkeen sitten jotenkin taas, että niin, nyt vielä jotain kevyempää, jotain kivaa, mistä mä tykkään. Ja tota niin, Wii U kun ilmestyi aikoinaan, niin yksi peli, mä pelasin sillä eniten, on Sonic All-Stars Racing Transformed. Loistava kart-ajelu peli. Ja totta kai piekkoon on tulossa myös uusi Sonic All-Stars Racing. Niin ajattelin, että nyt hei, mä voisin tästä testata tota, niin, All-Stars Racing Transformedia tässä Xboxilla, koska se on se Xbox 360-peli on Game Passissa ilmeisesti. Tai ainakin Backwards Compatibility tai jotain, mutta siellä se oli mun kovalevy tai listalla asennettuna peleinä. Ja rupesin pelaamaan sitten sitä ja pelasin sitä parilta tuossa lauantaina sekä sunnuntaina. Ja tota niin, erinomainen kart-peli edelleen. Ne kentät on aivan uskomattoman siistejä ja tota, muutenkin mua edelleen hurmaa se pelin tarjoama, nyt met rinkulla läpi, nyt sä lennätkin tässä levelissä, nyt met rinkulla läpi, nyt tää onkin vesivaihe. No, tosi hienosti rakennettuja ratoja, niin kun, että niin, yksi ihan niin kun ehdottomasti parhaita
kart-ajeluita, mitä mä oon pelannut. Ja helppo suositella sitä peliä edelleen. Se toimii edelleen. Totta kai jotain pieniä teknisiä kömmähdyksiä siinä pelissä oli, jota en huomannut ainakaan Wii Ulla aikoina. Sitten, niin oli just niin, että mä tuun maaliin, mä oon ihan niin kuin neck to neck, mä oon kolmantena, se on neljäntenä. Mennään ihan siihen maaliin, että mä pääsen just niin kuin puoli auton mittaa pääsen maaliin ennen sitä mun kilpakumppania. Ja peli ilmoittaa, että niin, you came in fourth, tulit neljänneksi, vaikka mä olin edelläistä neljäntenä, kanssa mä kilpailin. Mutta sitten kun se ruutu häviää, tulee seuraava ruutu, joka ilmoittaa vielä, että niin, sain näitä tähtiä, niin se ilmoittaa sitten, että niin, tulit kolmanneksi. Eli jotain tuosta pientä vaan hömmähdystä siinä ja kömmähdystä, mutta että niin, jotain en aikoinaan huomannut pelissä, mutta niin, ehkä ne ovat yleisiä bugeja sitten. Mutta niin, joo, silti loistava kart-ajelu ja Sonic All-Stars Racing Transformed on erinomainen. Erinomainen videopeli kaikille kart-ajelun ystäville. Viime viikolla kerron, että olin käynyt katsomassa GameStopista -50%, kun edellisen sukupolven pelejä myydään pois, niin kävin uudestaankin ja katsotaan, että mitkä tällä kertaa tarttui mukaan. Eli kasvatin Wii U-kirjastoa niin, että niin ostin sitten pelin, josta en tiedä miksi ostin, mutta pitäähän Wii U-kirjastolla kasvaa, joten Monster Hunter 3 Ultimate, joku tällainen peli, tuli tarrattua kiinni, koska näyttää kivalta ja varmasti videopeliä tulee pelattua aivan saatanasti joka välissä. Mutta sen lisäksi niin tämä oli näitä pelejä, jotka mä silloin kun hyvin Brysselissä aikoinaan ennen kuin Wii U julkaistiin katsomassa, mitä siellä mä pelasin Ninja Gaidenia siellä sillä reissulla. Ja taisin mä saada tämän mukana silloin myös, kun Wii U julkaistiin, eli tämä on näitä launch-taiteilijoita, mitä tuli konsolin aikoihin. Ja olen hankkiutunut eroon sitä vuosien aikana, mutta nytten huomasin taas jälleen kerran yhden Wii U:n launch-taitelin itselleni, ja Ninja Gaiden 3 Razor's Edge-versio on nyt myös mun Wii U-kirjastossa, joten Wii U-kirjasto on kasvanut taas kahdella nimikkeellä, ja se tekee miehen iloiseksi. Mutta myös viime viikolla mä estin teille kysymyksen, rakkaat katsojat, ja mä annoin teidän päättää, että mitä mä alan pelaamaan seuraavaksi. YouTube-yhteisövälilehdellä esitin tämän kysymyksen, ja tulokset ovat nytten valmiit, ja en pystyn lukemaan, mitä te haluatte, että mä pelaan seuraavaksi. Kolme vaihtoehtoa oli Zelda Breath of the Wild, Halo Combat Evolved ja Shadow of the Colossus. Kolmannelle sijalle tuli 8% Halo Combat Evolved, eli ette halua, että pelaan yhtä kaikkien oikein parhaita FPS:ää, ymmärrettävää. Pitkään näytti myös siltä, tai alusta näytti siltä, että niin Zelda Breath of the Wild taival jatkuisi mun kanssa, mutta se jäi vain 39%, joten voittajaksi tässä äänestyksessä pääsi Shadow of the Colossus, eli minä pääsen nytten tämän pelin pariin ehkä tänä iltana, koska jälleen kerran nauhoitan tätä videota varhaisessa vaiheessa, joten kuoritaan Shadow of the Colossus-suksesta sellofaanit pois ja pistän se asentumaan kotipleikkari neloselle, ja ehkä illalla pääsen ottamaan ensimmäiset tyyppaukset tästä mainetta niistäneestä videopelistä. Fiiliksiä seuraa kyllä, totta kai viimeistään ensi viikolla, kenties aiemminkin, jos Discord-kanavalla suutun tai ihastuu ja kerron tästä pelistä jotain, joten siinä on syytä liittyä sinne. Sitten vielä videon pääaihe, joka näkyykin otsikossa, eli State of Play, eli Sonyn Nintendo Direct niin sanotusti, oli tuossa toukokuun 9. päivä, ja totta kai kaikki tietää, mitä siellä on näytetty, mutta kerron vaan, mitä mieltä olen ollut tästä lähetyksestä. Tämä lyhyt 13-minuuttinen rakastelusessio, minkä State of Play meille antoi, alkoi Capcomin Monster Hunter World pelin DLC-esittelyllä, Iceborne-nimeä kantava DLC, näytti Monster Hunter-peliltä, ja mun mielestä se jatkuu ihan liian pitkään. Se oli jo selvä, että tässä kyseessä on Monster Hunter-peli, ja kyllä musta tuntuu, että moni tietää, mitä Monster Hunterissa tehdään. Isoja hirviöitä, paljon taistelua, lumessa tällä kertaa rämmitään, ja keitämättä se lumi näytti ihan kivalta ja loi omaa tunnelmaa, mutta Monster Hunter ei tietenkään ole peli mua varten, vaikka Wii Ulle sen ostankin, mutta ehkä mä ihastun Wii U Monster Hunterin myötä koko pelisarja, ehkä jossain vaiheessa sitten joskus eläkepäivillä pelaan Iceborne lisäosaakin pleikkari nelosella. Seuraavaksi nähtiin pikkupeli River Bond nimisestä co-op dungeon crawlerista, joka
näytti aluksi ihan mielenkiintoiselta. Sitten muistutti sitä 3D Dot Game Heroesin grafiikkoja. Toki ei nyt ihan niin yksinkertaiselta, yksityiskohtaiselta kuin 3D Dot Game Heroesin grafiikat on ollut. Mutta niin, ihan värikäs ja kivan näköinen peli ja jengi tykkää nettipeleistä, joten kiva, että Riverbond saapuu sitten pleikkarille. Seuraava tiedotus olikin sitten PlayStation Worldwide Studiosin, joka saman tien meni multa ohi, koska ruudussa näkyi isolla, että not actual gameplay. Eli tämä oli vain mainostrailer, joka ei kyllä oikeasti kyllä näyttänytkään yhtään mitään, mutta koska pelin nimi on Predator Hunting Grounds, se on online-peli ja pelin tekijänä on sama lafka, joka on tehnyt Friday the 13th pelisarjan, niin voi arvata, minkälaista se peli sitten on. Se on varmaankin sitä, että niin yksi on Predator, muut saalistaa häntä tai toisinpäin ja sitten netissä mäyhätään sitten. Friday the 13th tai Friday the 13th peli on ollut kiinnostukseni kohteena aika pitkäänkin, koska se on näyttänyt hauskalta, mutta koskaan en ole pelannut sitä, mutta saatan suoraan näin, että niin, kyllä mieluummin pelasin perjantai 13 peliä kuin Predator-peliä, koska Predator ei ole mulle mitenkään kova juttu. Vihdoin nähtiin myös Medievalin remasteroinnista uutta materiaalia, ja vaikka Medieval on mulle sellainen niin kuin etäisesti tuttu videopeli, niin mä en ole ihan varma, olisiko myyty tästä gameplay-materiaalista, mitä sitä pelistä nähtiin. Sehän muistutti niin kuin näin suoraan sanottuna vähän niin kuin kiddie-friendly God of Warilta suoraan sanottuna. Ja mä en itse asiassa ihan muistanut, että se peli olisi ollut sellaista. Muista oli pikemminkin sellaista vähän niin kuin avoimen maailman tasoloikkaa, toki pienellä miekkamäyhällä, mutta kyllähän se näytti ihan kivalta, mutta se menee pikemminkin sillä niin kuin, että niin mun maybe-pailiin, että niin ehkä mä joskus sen hommaan. Mulla ei kuitenkaan niin kovaa nostalgia pärinää Medievalia kohtaan, joten että menisin sitä heti niin kuin ostamaan ekana päivänä. Onneksi kuitenkin nähtiin State of Playssa jotain persoonallistakin, eli tämä Away the Survival Series, joku eläimet yrittää selvitä metsässä peli. Ja se oli sentään persoonallisen näköinen peli, ja siinä oli jotain sellaista uutta, mitä en odottanut näkeväni, joten se oli ihan positiivinen yllätys tässä State of Play-lähetyksessä. Ja sitten mainostettiin uutta rautaväristä Breakeri 4. Se ei tainnut olla Breakeri 4 Pro, vaan se oli pelkkä Breakeri 4. Ja Days of Play-kampanjaan liittyvä malli. Ja sitten totta kai State of Play päätti uutta kuvamateriaalia sisältävä mainospätkä Final Fantasy 7. Se näyttää korealta, mutta Final Fantasy ja minä, ei oikein mun juttu. Mutta kesäkuussa näkee sitten lisätä materiaalia. Joten se siitä. Kaiken kaikkiaan olihan tämä nyt paljon parempi tämä State of Play kuin vertaan siihen edelliseen State of VR-lähetykseen, jossa ei annettu oikeastaan yhtään mitään toivoa, että mitään hyvää olisi tulossa pleikkarille, mutta niin oli tässä sentään jotain. Ja parempi lähetyshän se oli kuin edellinen, joten hyvillä fiiliksillä katsoin sen kuitenkin, että en mä tiedä. Tässä on kuitenkin tämän pelitauon aikana taas, tai uusien pelitaukojen, uusien pelien pelitauon aikana katsoo silleen, että niin, mikä kiire totakin on pelata, ja en mä vielä tarvii tuollaisella ilmeellä näitä juttuja katsoa, siitä huolimatta ihan jees oli katsoa, että mitä on tulossa mahdollisesti sitten joskus munkin konsolille. Se siitä. Minkälainen oli teidän mielestä State of Play-lähetys, mitä olette pelanneet ja onko vielä viime hetken vinkkejä mun Shadow of the Colossus taipaleelle. Katsellaan, mitä ensi kerralla on sanottavaa teille, mutta muistakaa, että minä rakastan teitä. Moikka!